Moikka! Tervetuloa seuraamaan uutta jaksoa. Kevätaurinko lämmittää nyt sen verran, että pitää vähän alkaa katsetta suunnata tonne kevääseen. Ja tänään meille tulee apulantakuorma, 1 kappale. Ja se on aika harvinaista, että tähän aikaan vuodesta meillä apulanat tulee. Että yleensä me ollaan pyritty ostamaan apulanat siinä heti kylvön jälkeen, kun uusi apulanta hintakausi aukeaa. Ja silloin se on yleensä ollut edukkainta, mutta viime vuonna ei tosiaankaan näin ollut. Ja päätettiin odottaa sitten, että hinnat pikkasen tulisi alaspäin. Ja nythän ne on tullut melkeinpä puoleen siitä, mitä ne silloin oli, niin nyt sitten ostettiin ja että saadaan varmasti kevääksi sitä lantaa, ettei ilman jäätäisi. Ja alkaa lumetkin pikkuhiljaa sulamaan. Ainoa on se, että ei ole vesisadetta ollut näköpiirissä. Ja se tarkoittaa sitä, että mettän reunoissa on paikotellen ja varjoisemmissa paikoissa on vielä lunta. Ja se tarkoittaa sitä, että kosteus pelloilla on epätasainen. Mikäli sääennusteet pitää nyt paikkansa, niin vesisadetta ei ole tiedossa. Eli nopeasti kuivuu pellot tämmöisellä tuulisella, aurinkoisella, lämpimällä kelillä, mutta kosteus on epätasainen. Olisi toivottavaa, että nyt tulisi semmonen lämmin vesisade, joka sitten sulattaisi loput lumet ja tasaisi sitten kosteuden. Että routaahan ei enää ole, tai ei oikeastaan pellolla ole. Joitain senttejä sitä oli maksimissaan, varmastikin ehkä 20. Mutta hyvin alkaa tämmönen etelän syrjä jo kuivamaan ihan pinnasta, mutta onhan se vielä kosteeta, että kyllä tässä nyt vielä jokunen viikko menee ennen kuin noihin kevättöihin pääsee, mutta on tässä sitä puuhaa. Siinä se klaapitehdas on kokonaisuudessaan ja tuolla kuivurilla samaan aikaan, kun noita klapeja tässä nakuttaa, niin käy meidän lajittelija ja kohta voitaisiin nyt katsoa, että millainen se on nyt toiminnassa sitten. Tässä näkyy nyt tää kärry, mihin lasketaan nämä jyvät, kun ne tuolta lajittelijalta tulee. Ne menee semmosen puhistimen läpi, joka sitten imuroi vielä viimeiset irtoroskat ton lietsoamisen jälkeen. Ja tässä on sitten tää meidän uskollinen lajittelija, vanha Triumph. Hän on palvellut meidän talossa kyllä pidempään kuin minä. Tekee puhdasta jälkeä ja siemen mitä tavalla niin on nättiä, mutta varjopuolena on tosiaan se, että pölyttää aivan älyttömästi eli sotkee paikkoja. Täältä tulee valmis tavara, laskee tämmöistä kourua pitkin tuohon kaatokuiluun. Ja tässä näkyy kuinka tasalaatusta ja puhasta se jyvä tämän käsittelyn jälkeen on. Ja sit vielä, jos sinne jää jotain pientä kevyttä, niin ne menee sen puhistimen kautta ja se imuri nappaa ne. Elikkä edestä tulee pienet jyvät ja takaa tulee kevyet jyvät ja sitten tuolta lentää kaikki roskat pois. Elikkä siinä on 2 seulaa, ylä- ja alaseula tietenkin. Ja toisella puolellahan on se semmonen kouru, mistä yläseulalta tulee kaikki isommat roskat ja myöskin valitettavasti isommat siemenet pois. Mutta tavoitteenahan on tehdä mahdollisimman tasalaatusta ja hyvää kylvösiementä. Tästä kuilusta ne sitten lietsotaan tosiaan sen puhistimen läpi kärryyn. Ja kärrystä sitten kipataan tonne kuivurille. Ja sieltä sitten vedetään siiloihin odottamaan sitä, että ruvetaan peittaamaan ja hivenaine käsittelemään siemeniä. Elikkä tässä meillä näkyy syysvehnää magnifikkia ja tää on tosi hyvin säilynyt talven jäljiltä. Et jotain pientä taudin alkua siellä nyt näyttäisi olevan, mutta muuten
on ihan hyviä, että lantaa pitäisi vaan päästä levittämään ja se onkin ihan kohta mahdollista, kun tulee hyvät sateet. Ja tässä sitten ympärillä näkyy meidän muita lohkoja, eli tuossa on tulossa vehnää naapurilohkolle ja sitten tuolla pidemmällä näkyy pari ohralohkoa. Ja sitten tämmöistä välihommaa. Rautareikien paikkaamista ennen kevätlanauksia, eli mursketta ja lanaa perään. Nyt päästiin syysvehnän lannoituspuuhiin ja Belorin typpeä, missä on vähän rikkiä mukana, menee tälle. Tää on Magnifikki, joka on siis kylvetty suoraan rypsin sänkeen. Näyttää melko mukavalta. Tämmöiseltä näyttää kevään eteminen meidän tilalla täällä Pornaisissa. Ensi jaksossa pistetäänkin sitten jo pari pyöriä alle ja lähdetään kylvähommiin.